No niin. Moikka vaan kaikille. Siellä on Eeroisen kuva. Joo. Noniin. Eli tänään me otetaan Blade Blaster haaste. Mä voisin tosta avaan nää. Minä otan tota. Mitä Anna tänne. Mäkin haluun tota. Mä ostin tän. Mä otan yhden tämmösen. Katsotaan miten ilme värähtää. En tiedä värähtääkö yhtään. Joo. Tommosen. No ota tälläkin tästä eka. Tää on tämmösen. Jos kameralle. Tää on Tommonen. todella. Tää on mun mielestä on ainakin tosi kirpeetä. Kirpeetä. Mutta katsotaan miltä tykkään näistä. Mä en tykkää yhtään näistä. Kunnat. Nyt katsotaan. Ota tämmösen äpplen tästä. Noniin. Nyt tälleen omena. Kippistetään. Joo. Jumala. Pistetään. Tuntuu jo. Kippis. Lyhem. Apaa. Hei. Kyllä paha. Ah. Ah. Mitä tää on vähän pahaa? Kirpä. Tää on kauhea kirpeitä. Ai kyllä. Oh. No ehkä enää, mut äsken oli. Oli. Hyi. Puresta. No, enkä mä nyt tässä koko loppuun eikä aio imeskellä. No en mäkään. Tää on paha. Tää on kohta. Ei kyllä. Oh. Nyt tulee näitä. Tommosia. Mä otan yksi. Nää ei ois pahoja. Tämmöset tulisi tiedessä. Tommoset. Ja tällä. Naruja. Mä rullaan tonne. Mä syön nää. Tää on hyvä. Teepä. Voi saakeli! Täällä on just hyvä loppu. Kyllä sama. Tää on hyvä. Ei tääkään mitään parasta herkkua, mutta Oho. on tää nyt ihan hyvä. Ei ole nuhaa. Mitä sä annat pisteitä siitä ekasta 4-10? Eihän. 5-0-5. Onko? Mistä? Minkä annat? Antaisko? Kolme kautta 5. Ai kirpeys. 3/5. 4/5 mulla. Entä tästä? Tää tokan kirpeys. 0/5. Niin mullakin. Eikö me tänään mennä pyöräilee kuvaa? Ei me tänään sitten käy pyörällä. Ei me tänään sittenkään pyöräilee. On ollut niin rankka päivä. Niin. Tai eilen oli. Niin.
Mut sit kun saa 50 tilaa täyteen, niin tää Bean Boozled. Mikä se oli? Eiku mikä? Bean Boozled. Niin semmonen haaste. Ja se on sitten 50 tilaa. Se on sitten 50 tilaajan spessu. Oikein. Semmonen. Hyvä työ. Ja pistä tykkäys, jos tykkäsit. Pistä alas ja syöt. Kaikki on täysin vapaaehtoista ja se olisi moro.